Joo, eli nyt on aikaa mahdollisuus muutamiin kysymyksiin. Tosiaan otettiin Laura tähän saman tien istumaan, mutta ehkä jollekin on hänellekin kysymyksiä, mutta tosiaan kysymyksiä voi esittää nyt kaikille täällä oleville. Otetaan ehkä pari-kolme kysymystä kerralla. Siinä on nyt Petri Vuorio ensin ja sitten täällä edessä on Merkaksen. Joo, Petri. Joo, kiitos. Erittäin mielenkiintoista esityksestä Petri Vuorio EK:sta. Ihan lyhyt kommentti aluksi tuohon Sannan hyvään esilleottoon. Me seurataan protektionismin kehittymistä huolestuneina tuolla EK:ssakin. Eli se, minkä mä näkisin siellä ilmiönä, niin on tuo maatalouden alkutuotanto kyllä, missä venäläiset on saavuttanut tuloksia. Siipikarjan tuotanto, sianlihan tuotanto on saavutettu omavaraisuus viljan viejänä, maailman ykkösviejän asema. Raakamaidon tuotannossa on käynnissä 2-3 miljardin taalan investoinnit, jotka ei vielä näy kyllä siinä tuotoksessa. Mutta se, mikä siinä on ikävää, niin venäläinen kuluttaja maksaa nämä tulokset, eli kilpailu vähenee, laatu huononee, hinnat nousee ja ostovoima heikkenee. Mutta varsinaiseen kysymykseen, niin olisin tähän Lauran viimeiseen esitykseen liittyen esittänyt kysymykseen. Eli kun me ollaan suomalaiset investointihyödykkeiden viejiä ja nähdään, että tämä rahoitus kuitenkin meidän venäläisille asiakkaille muodostaa yhdenlaisen haasteen investointien toteutumiselle, niin mietin sitä, että kun inflaatio rupeaa olemaan nyt 4% ja yritysluottojen keskikorot ymmärtääkseni kuitenkin yhä edelleenkin uusissa luotoissa yli 10-11% luokkaa, joka tekee aika haastavan investointiyhtälön, mutta sitten mä mietin vielä sen lisäksi tätä pankkien insentiiviä, eli kun se inflaatio on 4% ja näillä suurpankeilla on kuitenkin, ne on erittäin likvidejä ruplissa tällä hetkellä, se on tallettajien rahaa niin edelleen, niin mikä on se pankkien insentiivi rahoittaa yrityksiä, jos saa 11% semmoista keskinkertaisesta investoinnin rahoituksesta sen sijaan, että tallettaa rahoja keskuspankkiin ja saa yli 8% riskittä. Eli onko mitään muuta insentiiviä kuin se, että presidentti käskee rahoittaa yrityksiä, tai voisiko tämmöinen insentiivi löytyä jollain tavoin, ja mikä tapa se olisi? Okei, otan saman tien toinen kysymys tässä. Näin. Vastapakotteiden vaikutuksista on ollut puhetta, mutta ei ollenkaan länsimaisista pakotteista. Ovatko ne täysin merkityksettömiä tässä kehityksen kulussa? Ja sitten on sivuttu pikkasen sotatalouskompleksia, mutta onko pankissa tehty arviota tästä Venäjän riippuvuudesta? Millainen tämä Venäjän talouden riippuvuus on tästä sotatalouskompleksista? No niin, siinä tuli jo pari kysymystä. Halutaanko helpommasta päästä? Laura, saat aloittaa. Kiitos. Korkotasohan tällä hetkellä on korkea. Ja korkotasohan on viime vuoden ajan ollut, kun reaalikorko on ollut positiivinen. Sitä ennen, jos ajatellaan niin kuin taaksepäin, niin sitä ennen se että reaalikorko on on kovin korkea, ei oikein pidä paikkaansa. Että se ei noin taaksepäin ajatellen tätä investointien vähäisyyttä niin kuin ainakaan yksinään selitä. Se on totta, että pankit on likvidejä, keskimäärin ottaen myös yritykset on likvidejä, yritysten tulokset on pari viime vuotta ollut erittäin hyvät. Mikä panee vaan niin kuin miettimään, että se investointihaluttomuuden ongelma, perimmäinen ongelma ei nyt ole varsinaisesti niiden rahojen puute, vaan se suuri epävarmuus, mikä muuten hillitsee investointihalukkuutta. Pankkien kannalta tietysti kyllähän uusien yrityslainien korko sitten vaihtelee aika paljon, että epäilemättä on paljon semmoisiakin projekteja, joissa lainakorko on paljon korkeampi kuin se 11, jolloin kyllähän se pankilla on sitten tuloksen teon mahdollisuus ihan samalla lailla kuin kaikkialla muuallakin. Okei, mä ehkä voisin näihin länsimaisiin pakotteisiin, jotka tietysti ehkä merkityksellisemmät on nämä just rahoitusten
rahoitukseen liittyvät pakotteet. Siis sitä on jonkin verran yritetty selvittää, mukaan lukien meillä. Kansainvälisessä valuuttarahastossa on nähnyt esimerkiksi Citibankilta paperin, jossa on yritetty miettiä lähinnä sitä kautta, että kun öljyhinta romahti kesällä 14, niin paljonko se selittää Venäjän bruttokansantuotteen supistumisesta vuodesta 14 vuoteen 2016. Ja meillä ja sitten varsinkin Citibankilla, niin se selittää vähintään 3/4 tästä BKT-laskusta. Citibankilla vielä itse asiassa paljon enemmän. Ja sitten loppu on sitten kaikkea muuta, mukaan lukien länsimaiden asettavat pakotteet ja Venäjän omat vastapakotteet, jotka on myös vaikuttanut talouden toimintaan heikentävästi. Tämä on ehkä se lyhyt vastaus. Sotateollisesta kompleksista, haluaako Vesa tai Heli? Sotateollisesta kompleksista, niin aika pintapuolisesti on seurattu ja hyvin vähän on tihkunut tietoa siitä, että mikä sen toiminnan osuus voi olla taloudessa, mutta pari kertaa on tullut törmättyä siihen, että se olisi noin 5-6% teollisuustuotannosta, joka tietysti sitten koko BKT ja koko talouden kannalta aika pieni osuus. Työntekijöitä 2 miljoonaa viimeisen tiedon mukaan, eli noin 3% työllisistä vähän vajaa. Et tietysti sitten, jos ajattelee taas, tämä nyt menee tähän monipuolistumiskeskusteluun taas, mutta jalostusteollisuudessa tietysti sitten tämän sotateollisen, eli niin sanotun OPK:n, sotateollisen kompleksin, eli niin sanotun OPK:n osuus on sitten tietysti suurempi, ja se on sillä tavoin vaikuttanut, ja tämä kehityskuva on ollut tietyllä tavalla aika mielenkiintoinen, että koko jalostusteollisuuden tuotanto on tässä parin 3 vuoden aikana niin kehittynyt heikosti, osin supistunutkin. Sen sijaan tämä OPK on kasvanut yli 10% ja viime vuonnakin 10% vauhdilla, eli se tietysti tarkoittaa sitä, että sillä koko muulla jalostusteollisuudella noin lumppina niin on mennyt sitten vielä vähän heikommin kuin mitä nämä koko jalostusteollisuuden luvut antaa ymmärtää. Mutta koko luokissa niin tämmöistä tietoa on tihkunut pintaan. Okei, sitten oli siellä ja sitten tässä. Juuso Salokoski, entinen pankkiiri, nykyinen Vapaaherra säätyy korotettu henkilö. Olemme ilmeisesti talonpaikan säädyssä, että säädyn huoneessa, että kiitän, että saan esiintyä myös täällä. Marraskuussa 2014 argumentti, että Faktilehti haastatteli entistä valtiovarainministeri Kasjanovia, joka silloin arvioi, että Venäjän rahat riittävät 2 vuotta, ilmeisesti tarkoitti siis valuuttavarantoa tai valuuttoja, ei valtion kassaa, vaan valuuttoja. Ja tämmöiseen Jeremiadi, hänellä oli 2 syytä. Ensimmäinen oli tietysti se, että tämän Krimin jälkeen syntyi nämä pakotteet, eli Venäjältä loppuu ulkomaisen luoton saanti. Ja toinen oli se, että öljyn hinta oli siihen mennessä pudonnut. Raakaöljyn hinta barrelilta $120 80. No sen jälkeen raakaöljyn hinta putosi 80-30 on nyt noussut siitä, mutta on edelleen 50, eli alle sen, mitä se oli Kasjanovin lausunnon aikaa. Eli tämä 2 vuotta on siis kulunut, se on jo kulunut, mutta ottaen tämän öljyhinnan huomioon, niin hänen laskelmiensa mukaan ilmeisesti Venäjältä olisi rahat pitänyt loppua jo hyvissä ajoin aikaisemmin, eli joskus viime vuonna. Näin ei käynyt. Sitä siis kaikesta päätellen ei ole käynyt. Ja mun kysymys on, että mitä on tapahtunut, että Kasjanovin ennuste ei pidä paikkaansa? No ehkä mä voisin vastata tähän nopeasti. Tässä oli, oliko siinä oli, hetkinen, missä? Joo. Mutta mä vastaan tähän näin ensin. Niin, siis, ja tähän, itse asiassa tuolta netin kautta on tullut kysymys nimenomaan öljyn ja ruplan välisestä yhteydestä. No se, mitä on tapahtunut, on tietysti se, että rupla päästettiin kellumaan. Ei valuuttavaranto lopu, jos ei sitä tarvitse käyttää ruplan ulkoisen arvon
puolustamiseen. Että Kasjanov ei marraskuussa nähnyt sitä, mitä tapahtui sitten reilun kuukauden päästä keskuspankin toiminnassa. Sitten tosiaan tuolta netin kautta on tullut kysymys tästä, että nyt rupla on vahvistunut viime aikoina selvästi enemmän kuin öljyhinta on noussut. Eli tämä on tosiaan, näin on tosiaan käynyt, ja se on myös seikka, joka jonkin verran huolestuttaa venäläisiä politiikan tekijöitä, että ruplasta on tullut ikään kuin talousministeri Oreskinin sanoin niin kuin fundamentteihin nähden 15% liian vahva. Ja ehkä se osataan korostaa tai kuvastaa sitä luottamusta, tai se, niin kuin luottamuksen kasvua Venäjän talouteen, että nähdään, että pahin on ohi, uskalletaan sijoittaa jonkin verran Venäjälle, ottaa vähän riskiä, ja sitten rupla sen takia sitten vahvistuu. Tämmöisiä ruplan ja öljyn niin kuin yhteyden väliaikaisia katkoksia on nähty aikaisemminkin viime vuosina, mutta pidemmällä aikavälillä en usko, että rupla voi kovin paljon vahvistua, jos öljyhinta ei niin kuin nouse ylöspäin. Et jos ajatellaan nyt vaikkapa eurooppalaista sijoittajaa, niin jos Venäjällä pystyy suht vähällä riskillä sijoittamaan euromääräisiin tai dollarimääräisiin papereihin 4-5%, jos täällä joutuu maksamaan Italian valtiolle siitä etuoikeudesta, että saa lainata sille rahaa, niin ehkä sitten joku voi sinne Venäjälle mennäkin. Mut siellä oli seuraava kysymys. Eero Mörä, Capital Legal Services. Mitä voidaan sanoa Suomen viennin ja suomalaisten investointien kehittymisestä Venäjälle verrattuna muiden maiden, vaikkapa Saksan, Ranskan, Italian vientiin ja investointeihin? Haluatko Heli vastata? Joo. No, en ole ihan täsmällisesti tätä tutkinut tässä viime aikoina, mutta sanotaan, että jos nyt ajatellaan Venäjän koko tuonnin kehitystä versus sitten Suomen vienti Venäjälle, niin itse asiassa tässä tänä vuonna Suomen vienti on kasvanut aika paljon nopeammin kuin Venäjän koko tuonti, joten siltä osin tänä vuonna kehitys on ollut Suomen kannalta positiivisempaa. Toki tuossa aiempina vuosina se pudotus oli Suomen viennissä hyvin voimakas, osittain johtuen siitä, että Suomesta on viety Venäjälle paljon investointitavaroita, ja kun näiden investointien kysyntä on ollut heikkoa useamman vuoden, niin se on sitten samalla syönyt Suomen vientiä, mutta tosiaan tänä vuonna sitten näyttää jo siltä, että kehitys on ollut vähän parempaa. Okei, sitten siinä oli yksi. Hei vaan, Anna Mahlamäki, teidän entinen kollegani, ja aikanaan seurasin itsekin sitä Venäjän taloutta, erityisesti rahoituslaitoksia, ollessani viransijaisena, ja kiinnitin huomiota tuossa Lauran kalvossa siihen, että 10 suurimman pankin joukossa on pienimpänä UniCredit, joka ymmärtääkseni edelleenkin on italialainen pankki Venäjällä. Muut länsimaiset toimijat taitaa enemmän tai vähemmän olla vetäytyneet tai vähintään selkeästi lopettaneet riskinalttiit liiketoiminnat siellä ja keskittyneet hyvin muutamiin asiakkaisiin. Mikä on tämän vaikutus koko Venäjän pankkisektorille, että tällaista länsimaista ehkä edistyksellisempää kilpailua ei ole enää siinä määrin kuin 2000-luvun puolivälissä ja 2010 asti ehkä oli enemmän? Onko sillä kokonaisvaltaisesti niin kuin negatiivinen vaikutus, että pankkisektori kehittyy venäläisten omin käsiin? Toki venäläiset on myöskin hyvin osaavia IT-puolella ja innovatiivisia. Kiitos, tämä on erittäin hyvä kysymys. Ja tietysti se on erittäin hyvä kysymys siksikin, että ihan siihen ole semmoista täsmällistä oikeaa vastausta ole. Mutta kaikkinensa kyllä semmoinen niin kuin kilpailun väheneminen on kaikkinensa huono. Ja kyllä ulkomaiset pankit on tuonut mukanaan nimenomaan paljon sitten sitä liiketoimintaosaamista, joka ei nyt sitten samalla tavalla enää niin kuin luo kilpailupainetta Venäjällä kuin ehkä aikaisemmin. Mutta toisaalta mun hatara käsitykseni kyllä on, että kyllä nämä suurimmat venäläiset pankit on
sillä lailla niin kuin hyvin mukana siinä, missä kansainvälinen kehityspankki toiminnassa etenkin nyt tuolla digitalisaation puolella menee. Että ehkä se kehitys olisi joutuisampaa, jos kilpailu olisi kovempaa. Okei, sitten tässä eturivissä oli, ja sanon vielä sen verran, että meillä alkaa aika loppua, että tämä on nyt sitten myös viimeinen kysymys, että sen jälkeen jatkamme sitten. Kiitoksia viimeisestä mahdollisuudesta tässä. Joo, Ilkka Arvola, mä olin aikanaan 90-luvulla ja 2000-luvun alussa paljon Venäjällä siinä systeemissä mukana. Täällä esitettiin kaksi erilaista ohjelmaa, tulevaisuusohjelmaa, Kudrin ja Glazievin. Ja minua kiinnostaisi lähinnä tämä Glazievin ohjelma vähän tarkemmin sen takia, että näyttää siltä, että tämä Stolypinin nosto suureen arvoon siellä viime aikoina ja ne kokemukset, mitä 90-luvulla oli ja se hysteerinen oligarkkien veto takaisin valtion suojelukseen, niin nämä kaikki, samoin kuin nämä äsken esitetyt perustelut tästä pankkisektorin systeemin keskittämisestä, ei uhkaa valtion pankille, poliittinen järjestelmä ei ole uhattuna, valvontahenkisyys ja niin edelleen. Ne selvästi puoltaa tätä Glazievin systeemin ja suunnitelman mukaanottaa. Sen takia olisin kysellyt, onko saatavissa vähän tarkempia tietoja tästä suunnitelmasta? Joo, mä voin ehkä vastata. Siis ensinnäkin tarkempia suunnitelmia löytyy niin kuin netistä on useita monella kielellä erilaisia lähteitä tästä näin. Mä voisin ehkä vaan mainita pari syytä, minkä takia mun mielestä se alla oleva ajatus siitä, että Venäjä voisi vuonna 2017 tai 2018 lähteä kasvun tielle samoilla eväillä kuin Kiina vuonna 2000, niin mä en näe sitä hirveän todennäköisenä tai toivottavana. Se merkitsisi muun muassa pääomaliikkeiden enemmän tai vähemmän voimakasta rajoittamista. Mä en tiedä, kuinka moni venäläinen yritys olisi siihen aidosti valmis. Ja sitten se niin kuin tavallaan implisiittisesti olettaa, että valtio tosiaan pystyisi, kuten Kiinassa on ehkä jonkin verran pystynyt, ohjaamaan jotain investointeja. Mutta sitten samalla siinä ohjelmassa mielestäni aika suvereenista unohdetaan, kuinka paljon Kiina on vapauttanut markkinoita aidosti. Siis ne alat, joilla valtiolla ei katsota olevan strategista roolia, niin se kilpailuhan on erittäin, erittäin kovaa. Ja niin kuin monella tapaa, ei nyt konkreettisesti veristä, mutta sitä käydään erittäin kovaa ja monin eri keinoin. Niin tämä retoriikka sitten puuttuu sitten tästä ohjelmasta kokonaan. Et mä sen ensimmäisen syyn takia mä oon aika varma, että sitä ei oteta käyttöön. Sieltä voidaan jotain poimia, jotain palasia tietysti. Ja toinen syy on sitten sen takia, minkä takia se ei tulisi toimimaan. Mutta mä kiitän nyt kaikkia paikallaolijoita, kaikkia netin kautta tätä tilaisuutta seuranneita. Tämä lähetys tai tämä tallenne tulee, luvattiin, että hyvin pian esityksen jälkeen, varmaan jo ennen puolta päivää, kalvot tulee meidän nettisivuille, niitä voi käydä siellä uudelleen katsomassa, jos joku asia jäi vähän hämäräksi. Mutta kiitoksia uudestaan ja hyvää kevään odotusta. Kiitos.